erikseen. Ei kun Ei. Se on jo käynyt. Se on jotenkin niin kuivaa. Ei oo. No, Se on mennyt jo. No, Ei, ja eikä... keksitty jo. no siis vähän lapsellinen, joku Herisausten paluu. Mut se tää limudisko vasta onkin No lapsellinen. niinpä. No mitä lapsellista siinä mukaan? Siis se on niin kulutettu. Se tuo tasa Ei, yksi ei, puoli. se on bändiltä nyt. Moi. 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 Moikka. Mitä oikein teette? Valmistelemme uutta tapahtumaa täällä. Miksi koko ajan sitä kahvia? Tämä ajatus kuulisi paljon. Niin et saa näitä joskus tehtyä. No, mitäs sä? Ihan hyvä, mutta täällä on vaan niin tylsää, kun ei täällä oikein tapahdu mitään. Ai ei tapahdu mitään! Ei hyväneen aikaa. Siis totta kai täällä tapahtuu. Siis me järjestetään kaikkia iltoja, spesiaali-iltoja, teemailtoja täällä Kultiksella. Me järjestetään toukafestarit. Meillä on niinku oikeesti niin paljon täällä. Meillä on 2 vuoden välein vaalit. Meillä on vielä isompiakin tapahtumia. Esim. Cheek ja Alppi. Ja vaikka mitä muuta. No ok. Mitä tää Nuva sitten on? Pelkkää tapahtumajärjestöjä liikaa kahvia. No niin, elikkä Nuva tulee sanoista nuorisovaltuusto. Ja Alavuden Nuva on perustettu vuonna 1999, eli se on ollut toiminnassa 12 vuotta ja meille ei juoda liikaa kahvia. Ja Nuvan tarkoituksena on täyttää nuorten ja aikuisten välinen tyhjiö, ja Nuvan tarkoituksena on myös olla sellainen äänitorvi niin nuorten asioista saadaan niin eteenpäin. Ja sitten meidän Nuva kokoontuu kerran kuussa tai 2, ja kokouksissa sääntömääräiset asiat ja suunnitellaan tapahtumia. Kaikkea sellaista. Kerropas, kukas sä olet? Elikkä mä oon Elia siellä Alavuden nuorisovaltuustosta ja mä oon tällä kaudella meidän nuorisovaltuuston sihteeri. Mitä sellaista sä näet olevan teidän Nuvassa, mitä sä haluaisit parantaa? No mä haluaisin itse parantaa tämmöistä viestintää ja paikallaoloa ja sitten kokouskäytäntöjä olisi mun mielestä tosi hyvä hioa jollakin tavalla. Mutta ehkä se paikalle tuleminen, tai se paikallekin tuleminen on todella tärkeää. Mitä sä näet teidän Nuvassa olevan sellaisia hyviä puolia, sellaisia tiettyjä valttikortteja? No meidän Nuvassa on mun mielestä se hyvä, että me kaikki ollaan, nyt tiedetään toisemme niin entuudestaan ja tullaan kaikkien kanssa hyvin toimeen. Ja me pystytään työskentelemään kuitenkin kaikki yhdessä. Ja sitten tällä alueella niin tiedetään kohderyhmä tosi helposti. Ja nyt kun on tullut uudet nuorisovaltuustosta Töysään, Kuortaneelle ja Ähtäriin, niin pystytään niiden kanssa nyt vielä tekemään laajempaa työtä nuorisovaltuuston kautta. Hei. Ei munkaan mielestä noi kokousjutut nyt mitenkään mielenkiintoisia tehtäviä, mutta meillä on paljon hauskempiakin juttuja tiedossa, että meillä on esimerkiksi
mitä te niinku saatte, kun te olette Nuvassa? No me saadaan kaupungilta rahaa ja sitten kun me järjestetään niitä tapahtumia, niin me saadaan sitten niistä tietty määrä tuloja. Mun mielestä nyt on paljon hauskempaa nämä tehtävät, että kun on niin monipuolisia ja hauskoja ja sen takia mä tykkään olla Nuvassa. Ja niinku, mun mielestä tää on todella mahtava juttu. Niin, ja vaikka tässä on vastuuta, niin pääasia on se, että kaikilla on kiva. Ei tätä niinku kukaan muuten tekisi. Sori, mut mulla ei tarvitse oikein olla aikaa tällaiseen. Nyt mä keksin. Lähde mukaan. Tuttu. Ei siis onko se kuullut Aloitekanavan sivustoista? Niin kuin mistä? No ota mä avaan sen. Siis Aloitekanavan sivut on sellainen, mihin nuoret pystyy vaikuttamaan asioihin. Voi paska, mulla on kyllä kiire. No siis, Mitä mennä? ota tää ees. Siinä on sulle osoitteet kaikki. Okei, joo. No, palvellaan. Moi. Se nimi ei muuten ookaan se. Joku bändi-ilta, ei. Älkää edes kuvitelkaa. Paavo, tuu jo! Joo, mä tuun.